Kuka todennäköisimmin saa asiakkaat naurmaan kaupankäynnin aikana? Kuka todennäköisimmin ottaisi ajoautoksi Smartin? Kuka todennäköisimmin unohtaa avaimet autoon? Kuka jakelee eniten käyntikortteja vapaalla? Kuka todennäköisimmin keksii luovimmat myyntipuheet? Kuka todennäköisimmin järjestää tiimilleen parhaat työpaikkabileet? Kuka todennäköisimmin pitää tiimihengen korkealla kiireisissä tilanteissa? Kuka todennäköisimmin heittää bussin alle? Kuka todennäköisimmin tuntee kaikki automallit ulkoa? Kuka todennäköisimmin saa parhaat asiakasarvostelut? Kuka auttaa muita tiimiläisiä parantamaan myyntitaitojaan? Kuka tekee parhaimman perjantai-pirssiauton esittelyn? Tää on oikeesti vaikeeta. No niin, auta. En mä voi sanoa no niin. Ehdottomasti.